hyvin semmoinen niin yhteiskuntaan integroiva, että se ei ole enää koulu erillisenä, vaan se on niin siinä tehdään semmoinen 1/3 YSEistä on suunnilleen, lähes 1/3 vuosittain on käytössä. Pikkuyrittäjät on ollut tosi suosittu nyt sitten niin vitoskuntosella. Se, että tämä on myös hirveän hyvä esimerkki näistä tämmöisestä laaja-alaisuudesta ja monialaisuudesta. Ja siinä mielessä nuoren yrittäjyyden kanssa niillä on niin paljon niitä ohjelmia. Niitä on hirveän helppo lähteä mukaan, että on jo joku sellainen valmis ohjelma, mitä kautta mennä. Niin siinä mielessä nuori yrittäjyys tekee aika tärkeää työtä Suomessa, kun tarjoaa tällaisia ohjelmia ja heillä on täyspäiväisiä ihmisiä niin tekemässä sitä. Niitä on ollut, jotka on niin ihan oppinut jotain uutta, huomaa sen, että sieltä nousee joku ihan uusi asia siitä lapsesta, nuoresta esiin, kun hän pääsee tekee ihan nämä kolmasluokkalaiset, jotka oli siinä pikkuyrittäjät hankkeessa, niin se oli hauska, kun mulla oli täällä vieraita toisesta meidän kunnan koulusta katsomassa sitä asiaa, niin kun kolmasluokkalaiset esitteli niille sitä heidän pikkuyrittäjyysjuttujaan, niin ne oli tosi mahtavia. Sitten täytyy antaa heidän myös tehdä ne virheet, mitä ne tekee. Niitä voidaan siinä kehittää, mutta niistä oppii oikeasti. Just se on siinä tärkeää, että opettaja ei voi tehdä kaikkea valmiiksi. Totta kai pitää ohjata ja pitää auttaa, mutta pitää jättää myös sellainen, että kun mä oon nähnyt kyllä niitäkin tuolla, huomaa sen noissa valtakunnan ja alueellisissa, että siellä on muutamia opettajia, joille on henkilökohtaisesti hirveän tärkeä se menestys. Ne on siellä tekemässä niin kuin kaiken puolesta, mutta ei se ole hyvä opillinen kokemus. Että totta kai neuvotaan, näytetään esimerkkejä, kerrotaan miten on tehty, mutta sitten täytyy niin kuin päästää sinne, että no niin, nyt näyttäkää, että mitä te olette oppineet. Ja sit se on myös hirveän tärkeää, että millaisia esimerkkejä nämä menestyvät firmat on muille oppilaille. Niin kyllä mä laitoin ne tuonne esiintymään ja kertomaan jutusta ja Kajanin kokemuksistaan koko koululle tuolla liikkasalissa, kun ne oli siellä joka tapauksessa koulu esillä, niin kyllä sen jälkeen jokainen oppilas täällä tiesi, että hei noi 6-9-luokkalaista, että miten ne on menestyneet, ja kun ne oli niin semmoisessa flow-tilassa ne oppilaat, kun ne oli 2 päivää niin kertoneet firmastaan ja markkinoineet, niin nehän oli niin kuin aivan ammattilaisia täällä kertomaan sitten toisille oppilaille siitä omasta